nopeasti laitetaan pallo peliin ja sieltä tulee heti laukaus ja sieltä tulee ottelun avausmaali. Antti Suomela painaa pallon mielestäni suoraan maaliin. Ottaako se kimmoketta sitten TPS-pelaajista, mutta kyllä tuo varmasti Suomelalle merkitään. Niemelä vähän nyt pomppivia syöttöjä joudutaan laittamaan. Rekse loistavasti löytyy keskeltä vapaana Kailiala ja Kailiala laukoo ja onko se, meneekö suoraan Kailialan laukaus vai kuka sen lyö sisään ja lopulta katsotaan vielä uusinnasta, mutta TPS tulee tasoihin. Laitaa pitkin ylös ja siitä aukeaa vetopaikka ja uudelleen pääsee maalin edestä. Se on mielestäni Marius Suominen, joka pistää pallon sieltä Kaltiaisen längistä ja vie vierasjoukkueen 2-1 johtoon. Pallo kulmaa Kailialalle sitten toiselle puolelle. Hirvi Suo, mutta nyt harha syöttö. Iiskola lähtee laukomaan ja Heikki Iiskolan terävä laukaus uppoaa maaliin ja siinä saa Trekse myös jaloilleen tuossa tilanteessa. Heikki Iiskolalle kauden 12 maali. Kyllä se juurannomailasta lopulta kimpoaa sinne katsomaan. Kaukaa lähtee Niemelän laukaus ja Jere Niemelä iskee TPS:lle johtomaalin 3-2. Oilers luopuu siitä pallosta TPS:lle. TPS nyt onnistunee pitämään. Vielä pari sekuntia on aika, yksi laukaus ja paikka voidaan tästä rakentaa, mutta ei onnistu. Sekunti aikaa. Näin pallo peliin. TPS vie voiton 3-2. Erittäin tiukka kärkikamppailu ja turkulaiset vankistavat johtoaan F-liigan kärjessä tällä voitolla.